No niin, iltaa. Tossa justiin heitin pienen. Mä en ottanut nyt mitään kuvauskalustoa tonne ulos. Mä ajattelin, että mä otan pieniä valokuvia. Niitäkin tulee sitten, mitä mä oon kuvannut. Muutaman valokuvan mä otin tossa ulkona. Kävin pienellä kävelyllä tossa ulkona. Ei siellä ollut lintuja. Mä yritin nettiä, mutta ei lintuja näkynyt. Ja mukava ulkoiluilma ei tullut hirveesti. Aurinkopaisto, tosi hyvä. Hetki sitten laittelin kahvia itselleni ja sitten laittelin tällaisia pihvejä paistelin tossa. Tällaisia porsaan pihvejä, tällaisia herkkuja tässä tuli sitten laitettua, tehtyä tänään safkaksi. Tällään tämä ilta on tässä mennyt ja kohta mennään suihkuun. Sitten ehkä vielä tänään pelailisin tossa, jos nyt kun mä en saanut aikaiseksi pelailtua, vaikka on pitänyt pelata PS3:sta. Että jos sitä tänään ehkä vielä kerkiäis pelaileen tossa ja kattelee muittenkin videoita ja tällässä tää ilta menee tässä. Ja tämmöstä mä jatkan syömistä ja sitten mulla oli tullut tänään lahjoituspaketin, mä olin hakenut tosta, hakenut ja sieltä ei tullut paljon mitään. Sieltä tuli tällaisia Magicin kortteja tuli. Ja tässä on kirje. Osa oli sellaista tavaraa, mitä ei näytä, mitä mä en näytä videolla ja heitin jo mäkeen. Saa ja pitää lukea videolla. Terve Niilo 22. Olemme katsoneet videotasi Luikautimme sinulle lahjoja, joita varmasti pidät. Paketissa on vähän musiikkia ja voit fiilistellä ja piereskellä yksiössäsi. Joo. Mukana on myös leffoja ja urheilua, kun olet kiinnostunut urheilemaan sekä muutama keräilyesine. Jakaisin jaksamista rankkaan kuntouttavan työtoimintaa, älä ryppää itseä hengiltä. PS, miksi et vastaa fanipuhelimeen sitten? Hyvää uutta vuotta 2016, toivoo me täältä tähän. Sitten tässä on tällainen kuva. Näin. Tällaista, osa oli sellaista, mitä ei edes näytetä videolla. No niin ihan, en sano mistä kotosi, mutta nämä voi näyttää. En tiedä, onko näistäkään, näistä kuulokkeista mitään. Tuntuu, että nämä on Apple iPhonein kuulokkeet, mitkä tulee Applen iPhoneissa mukana. Sitten täällä oli tämmönen elokuva. Ja sitten on tämmönen läjäys. Nää oli ihan hyviä. Tääkin saattaa olla varmaan, onkohan mistään kotoisin, mutta voi olla katsottavan arvonen. Sitten tuli nämä oli ihan muoveissa vielä, nämä kortit. Wow, nämä mätsikkikortit. Nää on ihan paketissa täältä sisältä. Avaamattomat kortit tuli. Nää on ihan hyviä. Sitten tuli, no en tiedä onko tää mistään kotoisin autosta. Näitä autopiirtystä mä en hirveesti piittaa. En piittaa hirveesti. Tää on muoveissa vielä tämä. Mikähän tääkin on. Tämmönen tuli. Sitten tuli joku tämmönen. Onko tää joku uskontopaläjäys? Sitten tuli tämmönen tuli, näyttää ehkä Madonnalta, en tiedä onko, ei nyt, mutta melkein näyttää Madonnalta, onko se, ei varmaan oo, mutta sellainen tuli, tällaiset pelejaukset tuli. Ja sitten tuli tämmönen, mistä mä en oikein tästäkään tiedä mitään, en tiedä kuka mistä on löytynyt tämmönen, Tamper, joku tämmönen. Pitäisikö tässä alkaa pelaamaan tennistä, kun siinä on Jarkko Nieminen ja sit joku muu. Onko toi Vellu, ei ole Vellu Ketola vai mikä tekniikka tässä on? Veli Paloheimo ja vastaan Jarkko Nieminen. 51 minuuttia kestää tämä. Ja tää on Tampere Open. 2013. 19.27.2013. Tämmönen se kasetti.
VHS-peläjäys on tullut tänne. Ja tämmönen. Ei tässä muuta kuin tällaiset lahjoitukset oli tullut, eikä siinä sen muuta sitten ollut. Että tässä oli nämä parhaimmistoista joku tämmönen hikinen hymynaama tikku. Tässä oli sen parhaimmistoa, mitä sieltä tuli, eikä oikeastaan mitään sen muuta näytettävää sieltä ei tullut. Että loput mä laitoin sitten roskiin, kun oli sellaista, että ei vitties, niitä ei kehtaisi näyttää videollakaan. Niin. Tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Tällä kertaa mä vedän pihvit naamariin ja pistän videot eteenpäin. Ei tässä sen kummempaa. Tällainen. Nyt on ollut hyvät ilmat, kun on ystävänpäivä ollut ja sitten tää laskiaissunnuntai, niin ollut sitten hyvät päivät tai hyvät ilmat nyt. Ja tässä mä korjasin tonkin tosta. Meinas irrota toi. Ja tällässä tähän sunnuntain iltaan vaan. Eli mä tosta vielä hetken voi olla ylhäällä, 5:ltä ylös, ainakin 8 aikaa viimeistään liikenteeseen, että kerkiää sinne 20:09 sinne haastatteluaika, niin pitää olla jo hyvissä lähteen liikenteen yli tuntia sitten, että on sitten kun en voi tietää, kun bussiaikataulusta ei näy sitä, että miten se lähtee, koska se lähtee, koska se on yhdessä paikassa ja koska se on taas niin kuin se ennen näki, että bussi lähtee vaikka 7 jälkeen lähtee bussi Lempäälästä, sit se on tässä Sääksillä vaikka vartin yli ja sit se olisi Koikkarissa niin vaikka 1:30, niin ei sitä enää näe mistään, kun on niin laitettu, että bussi lähtee 10-2 aikaan ja sillä välillä lähtee bussit 5-5, 15, 20, 30, siinä välillä bussit tulee. Mutta ei siinä kerrota, että koska se on siellä pysäkillä, koska se on siellä pysäkillä, koska se on siellä pysäkillä, koska se on siellä pysäkillä. Niin ei enää tiedetä, kun ne on mennyt niin perseestä ne aikataulut, niistä ei tiedä enää. Mutta ei voi mitään, katsotaan miten onnistutaan, että lähdetään sitten, että ollaan tunti liian aikaisessa, että saadaan tunnin venata sitten sitä haastatteluaikaa. Kun ei myöhempään ei pääse sillä, että olisi sopivasti aikaa, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Meitsi tästä lähtee tästä touhuilemaan ja tällaista, niin ei muuta kuin oikein hyvät laskiaissunnuntait kaikille ja käykää laskemassa ja syökää laskiaispullaa niin, että naparustaa. Meitsi ei ole syödy tänä vuonna, en syödy muistaakseni viime vuonna. Onko siitä 2-3 vuotta sitten, kun mä oon viimeksi syönyt vai kauan sen aikaa, kun mä oon viimeksi laskiaispullaa syönyt? Ei oikein maistu noi herkut meinaan mulle. Ei muuta kuin syökää laskiaispullia niin, että munkin edestä, että naparustaa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä.